Mulla olisi 2 vaihtopetsiä ja toinen on semmonen kissa ja toinen mäyräkoira. Tää on eka ja tää on kissa. Tämmönen istuva. Ja tästä mä haluaisin semmosen seisoman kissan. Jonkunlaisen vaan. Mut en kauhean vanhaa kumminkaan. Että tää on tosi hyvässä kunnossa. Ainoat on, että tossa on jotain mustetta. Eli tällainen. Ja sit sillä on semmoset sydämet tossa silmässä. Eli tämmönen. Ja sit toka on tämmönen mäyräkoira. Tosi hyvä kuntoinen. Ainoa on toi nenästä on kulunut vähän. Wide open, holding each other free. Tän näkönen. Ja tää on aika haluttu ja tästä pyydän jotain mäyräkoiraa. As this love of many lifetimes invades and overwhelms me. Mäyräkoiran ja kissan. Mut jos se on joku populaar-mäyräkoira, niin sit riittää se pelkkä mäyräkoira. Lukekaa se viestiä, koska mä laitan viestiin tarkemmin, mitä mä niinku haluan. Eli näin. Eli tossa oli noi vaihtopetsit. Ja niitä tuli aika vähän, mutta se ei varmaan haittaa, koska noi molemmat oli todella hyviä. Ja mä en oo itse siis vaihtopetsinä. Mutta joo. Lukekaa DC ja silleen, ja kommentoikaa tonne alas. Ja mieluiten mä haluaisin omatun videon, ettei mun tarvii niinku katsoa jokaista. Mutta niinku lukekaa DC ja kommentoikaa. Moikka!